taas aika siirtää kellojen viisarit talviaikaan. Ensi yönä siirrytään taas takaisin talviaikaan. Ja ennen kuin lopetamme vielä muistutus huomisesta talviaikaan siirtymisestä. Kyllä, siis tämä sama liturgia on toistunut vuosikymmenet. 2 kertaa vuodessa. Jos Yle Uutisissa oltaisiin kaikki nämä vuodet pidetty vain yksi ja sama kuva noista kelloista, niin Yle olisi säästänyt miljoonia. Mutta siis Suomessa kesäaika on ollut käytössä vuodesta 1981. Ja kuten näette kuvasta, niin mua otti päähän tää jo silloin. Siis mitä mulla on päällä? Joka on Suomi-paita. Eli mä oon ollut lapsena hipsteri ja rasistiseko. Kiitos äiti, kiitos. Mutta alun perin 15. Ja sitähän on perusteltu aina sillä, että näin säästetään energiaa, koska valoisa-aika ajoittuu päivässä iltaisin. Ja mä oon täysin ympäristöystävällisten ratkaisujen puolella, mutta kun viimeisimpien tutkimusten Hei, kuules nyt. Eli kesäaika on ihan niin kuin kaikki muutkin saksalaiset ympäristöystävälliset keksinnöt. Okei, takaisin asiaan. Se aiheuttaa ihmisten terveydelle vakavia haittoja, kuten tämä Turun yliopiston professori. Seurattu väestöä useamman vuoden aikana. Noin viikon sisällä tästä kesällä